Doodi. Otas mun testiura tämmöisellä testillä. Ei mikä videoura onkaan. Elikkä testissä Ale Coke Premium Export 5,2%. Ruotsin laivassa tuotu tax freest. Lontoolaista. Ei mitään, tää on tallinnalaista. Kuitenkin. Oonhan mä näitä ennenkin juonut, mutta nyt kuitenkin arvostelen sitä. Ja ehkä tää on enemmänkin arvosteluvideo. Näin kameralla. No. Eli availlaan sitä nyt ja vaikka. Mä tiedä, näkyykö tää nyt kameralla. Ei se on niin justiinsa. Elämän eliksiiriä. Sitä itseään. Ohrapirtelyä. Nyt pitää kokoilla, mutta naama näkyy. No, mä nyt kuitenkin otan tässä. On se kyllä parasta olutta. Ei mikään hirveen oluen ystävää, mutta tässä on niinku se verenmaku niin vähäisempi kuin muissa, eli se raudan maku. Ei vasta niin paljon rautasta jotenkin niinku, en mä tiedä. Tässä ei niin vahva oluen maku, vaikka tää onkin periaatteessa vahvempaa olutta. Sama kuin alku on ollut. Sulla on vähän niinku semmoista hieman makeata makua taustalla. Tekee tästä niinku ihan erilaisen, kun vertaa muihin olueisiin. Mitähän muuta tässä nyt sitten on? Mitähän tää on? Ei tää pilsteri, tää on kai niinku ihan normi. Oha tää. Jäädyttää. Tosi lasista on kyllä ollut parempaa. En tiedä mikä siinä on. Sen takia baarissakin ollut on parempaa, kun ne tarvitsee jotain lasissa. Lasi nostaa niinku arvosana heti yhdellä, niin pitäisi juoda suoraan lasista näitä. Mutta no, kyllä tää nätkin on ihan mukavan kylmää näin saunan jälkeen. Ja maistuvaa, mitä just maistuvaa. Vielä vähän arviointina. No joo, kyllä se kylmyyskin vaikuttaa siihen makuun, että yleensä tottunut lämpimänä olutta juomaan, kun baarissakin tarjolla, niin harvoin se kylmää on, mutta tää on sopivan kylmää. No, tässä on se makea maku taustalla, että ei niinku ihan semmoista, minkä mä se kuvailisin, raskaan makusta ole. Nyt oikein ole sanottuna. No niin, tässä on niin paljon sitä hiivan makua itse asiassa kuin muissa oluissa. Kyllä nyt Suomi-olut vie ihan kyvällä. Tai niinku semmoista kaljaa voi oikeesti juodakin. Suomi-kaljaa vedät 2, se on siinä, että saa niinku yhtään enää alas sen jälkeen. Semmoista olutta siis minä voi vetää kännissä. Dodi, eli arvosanaksi annetaan näin Jokinaru asteikolla 4/5. Oikeesti hyvää.